mahtava fiilis, että tätä on odotettu kyllä tosi pitkään tätä. Koris yhdistää meitä koriksen pelaajia ja suomalaisia. Tässä on niinku ihan mieletön noste, että tässä on vaan positiivisia asioita. No, on kyllä ihan huikea tunnelma ja hyvä korista, niin on tosi mahtavaa olla täällä. Iso Ventsi! Lorna Skatchen, Iso Ventsi! Hei, hei, hei! Lorna Skatchen, Iso Ventsi! Hei, hei, hei!